Nyt se alkaa 100 tuntia autos. Mulla on vaan kaksi kysymystä, että miksi mä teen tää ja miten mä käyn kakalla. Mut kaikki selvii joskus, kyllä mä keksitän jotain. Onko se nyt sit tasan 100 tunnin päästä tässä samassa kohdassa? Mä tulen tasan 100 tunnin päästä tähän, eli varttiin välillä 8. Ei kun varttiin välillä 12 perjantai- ja lauantain välisenä yönä. Nyt lähti. Onneksi saatiin ainut oikein mentori nyt hetkeksi tähän alkuun kyytiin, koska Max on tämän kerran tehnyt, niin sä voit kertoa, mitä meillä on luvassa. Jotenkin yllätys, että mä oon taas tälläkin videolla. Täältä on, niin kuin, tää on varmaan 9. video putkeen, millä mä oon, mutta tää on oikeasti semmonen video, mistä mä voin niin kuin sanoa, että tää on kova suoritus. Mä ajattelin, että mä kysyin tänään teiltä IG:ssä vähän haasteita ja ajankulua, niin tää nyt alkuun pari semmoista päästään käyntiin. Lähtee aika kulumaan. Paljon kello? 19.45, maanantai-ilta. 4,5 päivää oikeesti, ei vitsi. Silloin kun mä niinku lupauduin tähän, niin silloin mä ajattelin, että 100 tuntia, että se on niinku ehkä joku 2 päivää. Tai tiedäkö joku tämmönen. Mä niinku ajattelin, että 100 tuntia, että ei tämän tapaa, että pari kertaa tunti. Mut sit kun alkoi miettiä, että mä oon maanantaista perjantaihin, niin mä oon niinku työviikon. Niin. Sit mä sain kun 50 euroa YouTube-mainosrahaa. Niin, jep. Joten nyt painat tästä peukkuu oikeesti tälle videolle, niin sit tää niinku leviä menee enemmän ihmisten etusivulle. Paljon sä lupasit muuten tähän haasteeseen? Paljon sä lupasit tykkäyksiä? Mä lupasin silloin 2000 tykkäystä. Sit äijä piti joku hirveen kampanja silleen, että joo. Sit se oli saman päivän täyteen. No, jos tää video ottaa 3000 tykkäystä, niin sä otat 4000. 3000 tykkäystä, niin sä käyt vaikka... Lähet Espanjaan vaikka juokseen maratonin. Paljon sanoit. 3000 tykkäystä, niin sä äijä lähtee Espanjaan juokseen maratonin. Okay. Toi on aika testolupaus. Mä en oo ikinä juossut edes puolikasta maratoni, mä en edes pystyis tohon varmaan. Ja sit vielä siellä Espanjan kuumuudessa. Mä kyllä lopetan ne lupaukset nyt. Mikä on ensimmäinen haaste? Täällä on aika paljon hyviä, ruvetaan näitä. Okay, otetaan tää. Aja jonkun randomin viereen ja ottakaa KPS ja se kumpi voittaa saa 100 euroa. Mä veikkaan, et kukaan ei niinku lähde tohon silleen, mutta jos se voittaa, niin mä annan sille 100 euroa. Okay, ajetaan jonkun viereen. Vera. No mietitään nyt joku sitten. Siis meinaat sehän oikeesti antaa jollekin hunti, jos se voittaa sit KPS:ssä. No miksei? Onks sul flyyssii, bro? No tykätkö? Kattokaa ne mainokset loppuun. Pitääks mun niinku löytää tältä puolta joku? Tai no kyllä nyt joku tulee varmaan sataisen takia vai kierrätä niin kävelemään. Se voi olla, että se kyllä kierrätään tohon toiselle puolelle. Et jos... Ensinnäkin, kumpi se on? Onko se sun mielestä kivipaperisakset vai kivisakset paperi? Kivipaperisakset. Oikein. Ja mun mielestä oikeesti sä et edes anna sitä mahdollisuutta sille niin ihmiselle. Sun pitää eka kysyä, hei kummin päin pelataan. Joo. KPS? Kivipaperi... Mä en edes osaa itekään enää, mut siis silleen... Anteeks. Sori. Tää on vähän outo juttu, mut haluuks tulla tämmöseen kisaan? Jos voitatte mut KPS, saatte 100 euroa. Siis sä et haluu... Yhdestä poikki. Totta kai. Paljon silleen, eli sä et niinku... Yhdestä poikki vai? Yhdestä poikki, joo. Onks se sulle KPS vai kivipaperi? Ei, kivisakset. Kivipaperisakset. Hyvä, se on oikein, se on oikein. Saisit oikeesti saanut sen. Haluatko sä koittaa? Koitan. No. Okei. Okay. Siis samalta tuntuu niin hyvältä, että ei menetä 100 euroa, mutta samalta tulee paha mieli. Niin silleen, kun vittu se oli vähän silleen, että no taaks mä nyt huntin niin. No käyks mä antaa 50 silleen? No et k***a vaan. Pelin säännöt oli niinku et. Totta. Ei mennyt 100 euroa, mutta odotaanko joku toinen haaste? Otetaan, mä selailen näitä kun... Äijän pitää nyt keskittyä siihen ajamiseen, niin Täällä on, hei, täällä on yksi hyvä, täällä on nyt yksi mikä voisi olla aika ajankohtainen, kello on nyt 8. Kattoo meidän peliä Lauttasaareen 2040. En kyllä tiedä onko siellä autopaikkoa silleen, että näkee. Täytyy sanoa, että en tiedä mäkään on Lauttasaaren fudiskentää käynyt, mutta ilmeisesti tää on meidän lohkon Juvantuksen ukko, joka tän on heittänyt. Et siellä olisi meidän lohkopeli. No kyllä me nyt sitä mennään katsomaan. Kyllä me voidaan... Tää on aika hyvä ajankohta, koska... 20.40, siinä on puoli tuntia. Puoli tuntia, 35 minuuttia. Tähän täydennä. Tää on just toista. Mennään kattoo matsia. Haluatko maistaa primea?
oikeat primeet. Siinä on ihan primeet. Ja muista, että jokainen huikka, minkä saatat siitä maksaa tyyli, on 85 senttiä. Joo. Ai on noin. Hyvin vittu. Mä niinku pelkästään hajuista mä tiedän. Tää on ihan kamalaa. Toi punainen on niinku 1/5 ja nää on semmonen 3/5, semmonen perus. Pelipaikoilla saavuttu. Ollaan saavuttu, mikäs tää oli? Lauttasaaren tekonurmi. Katsotte, että täältä pystytään ehkä puikahtamaan aika lähellekin kenttää. Joo joo, sinne vaan. Pese kädet, muista vaan. Turvavälit, niin sitähän me tässä pidetään. Mehän päästään niinku parhailla paikoilla. Mehän se tää on ihan sairas juttu. Siis terve. Onko parempaa? No tämähän on aika täydellinen. Siis nyt ollaan katsoa Juventus vastaan Geishan pallo. Teitin muuten 2 maalia tossa noita vastaan. Morjesta. No meillä on tähän tonne... Hei, tiedätkö mitä? Me lähdetään kyllä ihan ehdottomasti nyt, jos sä häädät. Meillä on siis semmonen ilukuva, semmoista 100 tuntia autossa. Ei se poistuu tästä autosta niin kuin nyt seuraava 4,5 päivää. Tää aloitettiin tossa just, että tultiin katsoa tässä meidän lohkon. Lohko kahden muun vastustavan joukkueen peliin, mutta voidaan kyllä tästä varmaan siirtyä, jos joo. Niinku... Joo, ei niinku auto. Yritin käänteistä semmoista. Todellakin totta kai voidaan matkia. Ei tarvitse, että ai teillä on tämmönen juttu, mutta ei onnistu. Mutta onks tää niinku jopa parempi paikka? Nähä korkeammas. Sulahan tää menet tässä. Aha. Mikä äijä oikeesti? Mä oon jotenkin ihan haipis tästä. Harmi, kun ihmisille ei löydy semmoista pientä ymmärrystä. Sitten tai yksi vaihtoehto muuten on se, aiepa vielä vähän, aiepa tonne suoraan eteenpäin. No niin. Max kävi tutkimusmatkalla, jos meillä vähän paremman paikan. Tästä meitä ei voi häätää hirveän nopeasti kai. Suhteellisen leijasetti. Saisiko ton portin vielä auki? Ei siinä toi. Ui, sulla on tommonen. Joo, pikku leppä. Hyvä Juventus! Hyvä Juventus! Tätä mä just meinaan, tietsä, että tää on välillä perseestä, mutta nää jotkut tietyt hetket ja tilanteet on niinku hyvin tämmösiä miellyttäviä. Mullakin on tässä nyt hyvä olla ja nuketti tässä näin. Ja... Pääsee tekemään asioita, mitä ei ehkä niinku normaalisti tee. Kävelytiellä. Ei tässä mitään tyhmää leikitä, mutta onko toi niinku yhdyskuntapalvelus vai niinku missä? Nyt me ei olla kyllä kenenkään tiellä. No ei me koska me esimerkiksi parkkerattiin tommosen keltaisen tönikän eteen. Ollaanko nyt kenenkään edes? Ei me kyllä olla. Mitä haittaa ketään? Niin. Meillä oli silleen kyllä Mikunkaan yllättävän paljon semmosia niinku mukavia kohtaamisia. Jengi vaan niinku hajosi, että okei, no ei. Niin. Ja sit jengi, että no hei, et olkaa tos noin. Ette te tos varmaan ketään, tiedät sä. Mä sanon, että me ei olla missään kävelytiellä. Siis me ollaan... Joo, no ihan sama. Unohdetaan toi. Eteenpäin. Kato, mihin se on mennyt? Se oli kauan tuossa risteyksessä. Nyt se on lähtenyt tuonne mettään syömään. Mut kun siinä lukee, että jalkapallokentän vieressä, niin. Eiks luekin? No niin, nyt se soittaa. I'm next to the football. Hi, it's Hilary. Hello. Moi, Kilaus. Joo, pääsitkö taaksepäin? Sä ajoit ohi, eli me ollaan tässä jalkapallokentän kulmalla valkoisessa autossa. Hei, se kävelee tossa. Joo, me ollaan tässä autossa. Se ei saa poistua tästä autosta. Kiitos. Kiitti, moi. On muuten aika kipeän näköinen pizza jotenkin. Hei, Juventus 3-1. Hei, jes, hieno maali. Hyvä Juventus! Woo! Haluut sä slicea? En mä tarvi, mä söin just 20 nukettia. 20? Joo. Mä käyn hokea pari nukettia tosta. Niin mä olin ryhmän pari nukettia. Mä voin heittää täältä asti. Mäkin tein 200. Teit vastaan. Niin. Muistat varmaan. Niin tein. Hei, kiitti kutsusta peliä. Onko mietteitä pelistä? Hyvä peli. 2 häkkiä. Ilu täällä kamppailee suurien kysymyksiin parissa. Sulla alkaa olla nyt ensimmäiset pissahädät ja se on vielä easy. Sanotaan, että Helsingissä niin täällä ei hirveen montaa paikkaa, mihin sä voit niinku ajaa auto ja mennä... Lorauttaa vaan niin sanotusti. Niinku... Saatikka. Mihin mä äsken ajattelin, nytkin sieltä niinku kävelee ihmisiä pois. Niin, musta tuntuu, että me viedään nyt sut kuule. Metrikset. Ja sitten mä ajan niin kauan, kunnes tulee niinku pissapaikka. Kyllä, ja siis yksi hyvänhän on, että jos sä lähet tänään vielä Tampereelle, niin motari, niin kuin tiedät, sä teet aukopaikka. Tai silleen, niin kuin, eihän niissä nyt niin kuin ihan hirveästi pysähdy jengiin. Mä jäin itse asiassa tässä
tsemppiä Ilu. Laita koodia, jos oot täällä päin. Tuun ehdottomasti viihdyttämään. Pidä tuo roskapussi, keräät sinne roskiin ja kiitos näistä. Mulla on oikeesti myötätunto äijää kohta. Mä tiedän, sä oot kokenut tää. Mä oon tehnyt kokemuksen rikkaampi sen jälkeen, kun tää on. Se on just näin. Sitten tehdään taas maaleja. Joo, sitten nähdään maalintekijä. Kyllä. Kaksi maalia Max teki yhdessä pelissä. Niin, no mitäs, ei ole näitä Ilu hattu tehty. Niin, no te joo. No niin, moi. Moi moi. Joo, sit lähdetään pissapaikka. No niin, mä oon nyt jossain Kirvunkylän lähellä. Löytyi paikka, mistä ei ainakaan monta ihmistä nyt menee varmaan ohi, kun mä käyn pisulla, joten joo, hyvää pisua. Tää pissaaminen ei oo nyt paha, mut saa nähdä sit, kun tulee toi toinen hätä, mikä tulee todennäköisesti huomenna. Ei mietä sitä vielä, ressataan sitä myöhemmin. Käydään nyt Riihimäellä vähän lataamassa autoa, katsotaan Love Island ja mennään nukkuun. No niin. Nyt pitää varmaan ajaa mahdollisimman lähelle, että me ylletään. Autolataukseen hetkeksi sitten tää yöpaikka. Noin, ladataan tässä hetkiä, mietitään sitten elämää eteenpäin. Nyt tuntuu eilinen peli. Alkoi takareisi kramppaa, mukin joku venyttää taas, mut eka lataus selvitty. Tila ei oo ihan liikaa, mutta... Mä oon vähän semmonen, että mä eikö miettii liian pitkälle elämässä asioita. Mä lähden nyt vaan jonnekin päin Tampereet ja eka paikka, missä nyt voisi olla kiva nukkua ja mihin pääsee pissaan, niin mä jää siihen hyväksi. Kai tämmöseen voisi jäädä yöksi, mutta mä haluaisin mielellään tänne oikeaan laitaan, että voisi käydä pisulla, koska ei vittu sitä rekkoja päin ihan hirveästi pissailla keskellä yötä. Jätetään tohon reunaan. Hyvää yötä ja jatketaan. Ekasta päivästä selvitty, eli ekasta 5 tunnista. 95 jäljellä. Kyllä tästä. Hyvää yötä. Huomenta. Eka on vielä nukuttu. Niin, mitä tässä nyt sanois? Ei mahu ihan suorana olemaan, mutta ei tämä nyt pahaa. Mulla unimusiikit soi tuolla taustalla ja ilmastointihyrreät. Kyllä tässä nyt selvii. Pestään hampaat ja lähdetään ajaa kohti Tamperetta. Otetaan Andreas Tolonen kyyti ja lähdetään Andreaksen kanssa keksiä jotain kivaa. Tampere. Vanha rakas kotikaupunkini. Ja siinä vieressä näemme Ratinan stadionin, eli vanha kotikenttäni. Pääseeköhän muuten tonne katto peliä? Onks Ilveksellä peli? Tuon mä muuten tarkistan heti, kun mä pysähdyn. Ilveksellä on huomenna peli Hakaa vastaan Valkeakoskella. Tonne meidän pitää kyllä päästä. Nukku koko aatti vielä. Hän on täällä tänään. Andreas Tollonen. Terve, terve. Ja tässä on Suomen sympaattisin mies. Meillä on nyt missio, koska meillä on yhteinen vihollinen. Kun mä yritin antaa parkkipatelle sakkoja niille, jotka ei tiennyt. Mutta mä aloin miettiä, että pitääkö niitä rangaista? Vai pitääkö meidän lähestyä tässä tällä kertaa positiivisuuden kautta? Totta. Ne on kyllä periaatteessa saanut koko niiden elämän ajan. No se on negatiivista palautetta. No ne ei saa ikinä positiivista. Ja se varmaan ruokkii niitä silleen niin kuin enemmän ole. Sen takia ne on ärsyttäviä, koska niillä on ärsyttäviä. Eli jos annat niille yhden herkän halin, ne saattaa revetä itkuun. Ja niistä tulee semmosia, että ne antaa niin kuin 80€ siihen ikkunalle. Niin. Mut meidän pitää näyttää ei vihollisilta, vaan ystäviltä. Joten mä vaihan vähän asua. Tehdään tähän hieno transitio, niin... Oli hieno. Sano se vasta sen jälkeen, kun sulla on ne vaatteet päällä. Otetaan uusiksi tai. Hieno transitio. Meillä on selkeä tavoite. Antaa parkkipirkolle rakkautta. Hali. Soitetaan parkkipateille ja kysytään, että missä te ootte. Joo, ja sanoit, että ollaan hyvällä asialla. Joo. Ja te teette tärkeää työtä. Olet soittanut parkkipaten puhelinvaihteeseen. Puhelun hinta on 8,35 senttiä per puhelu. Via ringtil parkkipatesen telefonveksel. Calls are recorded and used to improve the quality of customer service. Asiakaspalvelu
yksi. Kaikki on noiden jälkeen. Jos terve. Moi. Parkkipete täällä, terve. Soittelee semmosella asialla, että ensinnäkin mä arvostan teidän työtä todella paljon. Se on todella tärkeää. Ja joo, kiitos. Onko tietoa, että missä päin Tamperetta parkkipate liikkuu? No nyt en kyllä pysty ihan niin kuin aika laajasti. Meillä on niin kuin valvontaa. Okei, monta autoa tai teillä on? No sitä en nyt tähänätään kyllä muista ulkoa, minkälaista asiaa oli. Mä vaan ajattelin, että kun ihmiset ylipäätänsä vihaa parkkipateja tai näin, niin me jaetaan hyvää mieltä parkkipateille ja yllätetään heidät ystävällisillä asioilla. Okei. Jos haluat tarkempia lukuja ja muita, niin voit toki laittaa meille sähköpostia, niin saat sinne sitten vastauksia. Okei. Kiitos paljon tästä. Eli voit laittaa, jos haluat, niin info@parkkipate.fi. Haluan vielä painottaa. Teette tärkeää työtä. Kiitos, mukava kuulla. Kiitos, hei hei ja kiitos. Aurinkoista päivää. Moi moi. Hei hei. Kiitos samoin, moi moi. Täytyy ensin heti alkuun sanoa, että siinä oli hyvä asiakaspalvelija. Niin oli, niin. Se ei niinku hermostunut vaikka. se oli ystävällinen. 2 hours later. Hei. Kato miltä toi näyttää toi auto. Toi valkona. Niin. Tuo. Toi. Voiko se olla parkkipirkka? Siinä lukee konepellissä jotain. Parkkipate! Se on parkkipate! Se on parkkipate! Mihin se kääntyy? Me ei saada ajaa tonne. Me pitää oota. Nyt me pitää katsoa. Jos se ajaa meitä vastaan. Oota. Mihin päin se kääntyy? Se ajaa meitä vastaan. Me jäädä odottaa tähän. Joo, jäädä odottaa. Jäädä. Se on parkkipate! Peruutan nyt vähän tänne. Joo. Ja tavoite. Antaa sille hali. Kato. Parkkipate! Miten ne löytyy, kun me lähdetään? Se kääntyy ihan samalla tiellä, missä me just oltiin. Hei, nyt sä ajat tuohon sivuun. Ajetaan se taakse. Joo. Okei, me voidaan saavuttaa meidän tavoite. Terve! Mä en ehkä näytä siltä, mutta me ollaan veriveliä. Mun nimi on Parkkipete. Homman nimi on se, että mä ajattelen, että parkkipateja ei arvosteta tarpeeksi. Niin mä oon halunnut jakaa ystävällisyyttä ja tämän päivän ainut tavoite on antaa hali parkkipateelle. Niin, saako halata? Mä oon vähän kipeänä, niin en tiedä. Kipeänä? Jos mä pidän näin. Poispäin. Ei oteta kontaktia. Okei. Okay. Mä arvostan kuitenkin. Tehdään ilmahali. Kiitos. Hyvät päivänjatkot. Sä oot tärkeä tyyppi. Se oli kipeä, mut me saatiin ilmahali. Se teki tuli, näin. Tuliko hyvä mieli? Tuli. Se sanoi, että kiitos. Tai jotain sinne päin. En mä edes muista. Mä menin itekin niin shokkiin. Me tehtiin se! Mä en tiedä, mitä me ollaan! Tää oli kaunis hetki. Tää oli mun... En ehkä sanois elämäni hienoimpi hetki, mut silleen niinku... Tän viimeisen tunnin ehkä hienoimpi. Antakaa... Laittakaa tupla V in the chat for the parkkipate. Näitä asioita joutuu kestää. Tässä on tämmönen yksi palko, että tästä jätteet tuu nyt. Seuraavaksi haastan Ilarit menemään ravintolan eteen, niin eteen kuin voi, siihen oven eteen, ja tilaamaan Voltista tai Foodorasta ruokaa siihen. Toi on muuten oikeesti aika hauska. Miten se kuski miettii, se tulee? Jos joku kehtaa mennä meidän paikalle. Ei! Ei! Hei, jos! Tässä. Luojan kiitos. Mut tuo olis parempi, tuo niin, suoraan oveen ees. Mut toi on lähes. Ei, toi on lähes. Joo, mä koukkailen tässä hetken. Tuo on liian kaukana, ei me tähän voi jättää, ei tie välissä. Niinku Napoleon tuolta ihan toispuolella tietää. Niin joo. Ai että. Nyt.
tämä haaste. Siinä on meidän parkkipaikki ja siinä on etuovi. Me nähdään niinku paras tässä se, että me nähdään se koko tapahtuma, kun se kävelee tonne sisään, se kävelee ruokaa ulos ja se antaa sen tähän. Vain ennakkotilaus. What? Mut kumpi paikka? Otetaan. Kumpi on lähempänä? Toi nauttiparkeri on viin. Joo, niin tää onkin. Niin onkin. Otetaan tähän, tää on lähempänä. Kuljetus 2 euroa, no ei edes paha. We are in white Tesla car. Sitten odotellaan. Tossa on ravintola. 40 minuuttia. Tossa ollaan me. Hauskinta tässä on ehkä se, että mä oon nyt katsonut tää Volt-kuski, mitä näyttää sen sijainnin. Ja se on ollut tuolla kerrostalon keskellä aika kauan. Niin se kuski asuu tyyliin tässä kerrostalossa, mistä ravintola on. Eiku, nyt se on ollut kauan tuolla sisällä, nyt se on tossa. Eli nyt se lähti ehkä ulos hakemaan sen ruuan. Hei. Näkyykö täällä? Hei totta muuten, oota. Verkatehtaan kato, kumpi se on? Se on, se on toi. Eli se tulee tuolta. Ei tuolla kävele, tulee! Moi! Hei, kiitos, kiitos. Se ei kyseenalaistanut mitään. Mutta aika hauskaa, että se ei reagoinut mitenkään. Se vaan näki tämän auton ja pysänti tuohon. Kiitos paljon. Minä tarjoan ensi kerralla. Okei, mä sain mun vanhalta pelikaverilta siis nyt sen Hakan tyypin numeron. Ja nyt me kysytään Hakalta, että päästäänkö me huomenna katsoa peliä. Nyt on tärkeä puhelu. Päästäänkö? Meillä on tullut paljon haasteita. Tossa on tuu Hakan peli, me katso Ilveksen peli, me katso Veikkausliigaa. Tää puhelu ratkaisee. Saadaanko ne kaikki yhdellä kertaa? FC Haka, Esa Heritti. No Ilari Mettälä tässä, morjesta. En tiedä, muistatko vielä vanhana kilpakumppanina, mutta mä sain Sihvosen Ateelta sun numeron ja ajattelin soittaa, kun mulla on menossa tämmönen vähän erikoisempi haasteeton. Onko mitenkään mahdollista saada autoa sinne jonnekin pelipaikoille, mistä näkis matsia huomenna? No, ihan ensimmäisenä täytyy sanoa, että totta kai muistan ja on tuttua tai on seurannut, että mitä olet niin kuin nykyisinkin tehnyt, että ihan hauskaa settiä. Innostuin heti. Innostuin kyllä ideasta heti ihan älyttömästi. Autoa pelipaikoille, niin... Mutta tässähän on siis semmoinen, en tiedä kuinka tarkkaan itse tiedät, mutta suomalaisten jalkapalloperhettähän kuljettaa Volkswagenia, niin myös Hakaa. Mitä jos me hommattaisiin sulle tänne kuuden karheen Volkkari tuohon noin, mistä katselisit matsia? Joo, mullahan on, että mä en saa periaatteessa autosta poistuu, mutta jos me saadaan hoidettu silleen, että mä hyppään autosta autoon, jos me saadaan semmonen hoidettu, niin kyllä se onnistuu. Kyllähän me nyt semmonen saadaan hoidettua. Mutta sä saat kyllä ajaa sen auton sit siihen kylkeen kiinni. Joo. Onko sulla on vakuutus? Mulla on ihan hyvä vakuutus, niin eiköhän mä tätä riski. Noni, näin tehdään. Mahtavaa. Noni, jes, kiitti. Moro. Kiitti, moi moi. Laitetaan kopioilla tuossa semmonen räjähdysefekti, missä on green screenin taustalla, älä ota sitä pois. Aina on ilo olla Tampereen sympaattisimman, ei, Suomen sympaattisimman miehen kanssa. Mä sanon, että samat sanat, koska sinä olet Suomen sympaattisin mies ja Suomen ihanin mies. Ja Suomen komeen käy. Ollaan koettu tänään niin paljon asioita, että nyt mä ajan nyt mun, todennäköisesti mun porukoille. Kiitos. Kiitos. Nähdään. Kaunista. Eli ollaan saavuttu Yläneelle ja miksi niin? Mä oon nyt 2 päivää putkeen burgeria ja pizzaa, niin äiti sanoi, että olisi kotiruokaa tarjolla, että he voi tuoda autoon. Päivää! Päivää! Se on siellä. Että siellä olisi
Lokki ja lihapulli ja salattiin. Oi. Plus. Tää on keskellä ei mitään, eli mun pitää joko tänään illalla tai huomenna aamulla suorittaa itse kakkaus. Joten sen takia tultiin tänne landelle myös. Täällä niitä paikkoja on. Mä koitan ehkä pidättää huomiseen aamua. Niin ettei ainakaan hirveän montaa kertaa tarvista tehdä. Ai niin, ja sekuntikollo pyörii, niin ollaan ylitetty 24 tunnin raja. Eli vielä on 3 vuorokautta ja 4 tuntia jäljellä. Oi. Hyvää iltaa. Kasvisvokki kuudella lihapullalla, salaatti, vettä ja äidin mehua. Huhhuh. Olkaapa hyvä. Tää on parasta, mitä mulla on tapahtunut hetkeä. Riittääkö pelkkä haarukka? Oikein hyvin, kiitos. No niin, olkaa hyvä, nauttikaa. Kiitos paljon. Mä oon elämäni velka. Kiitos paljon ja... Joo, tilatkaa se iltapalaa. Kiitos. Olkaa hyvä. Ja palua. Kuimmat sulla on tehty? 120. Oho, onko sä kasvattanut? Ei kun vaan tuntuis menevän niin hyvin. Ja jos mietitte, niin kuivana sä oot 65. Joo. 65-vuotias isäni tekee myös 100 punnerusta joka päivä, mikä on aika hullua. Mut mikä siinä? Kun... Aloitin vähän myöhemmin, tänään oli 150 päivää vasta. 150 päivää putkeen. Toi on aika hullua. Hyvät geenit on saanut. Joo. Olen saanut pojalta hyvät geenit. Eikö mä oon saanut hyvät geenit? Mä voisin ottaa likaiset astiat ja ottaa iltapalatilauksen. Tosiaan nyt löytyy ainakin rahkaa ja Karjalan piirakkaa ja niin sit sitä raparperipiirakkaa ja sitä marjapuuroa ja... Eikö noin riitä? Jaahan nyt olisi sitten rahkaa ja smoothieta ja raparperipiirakkaa ja Karjalan piirakkaa. Jaksitko sä nyt nukkua? Eiköhän Aila sit saa niin hyvän unen. Oi. Huhhuh. Nyt hemmotellaan. En tiedä, hiljaiseksi vetää, mutta kiitos paljon. Mennään hammaspesuun. Niin te menette nukkuu. Nuku hyvin. Me tullaan hakemaan astiat sit vielä vai haluatko sä pitää ne tässä terassa? Hyvää yötä, kiitos. Olepa hyvää, kiitos. Nyt näyttää maisemat, auringon lasku. Hienoa, ja sireenit tuolla kuule. Valkoista siniset se puorittelee. Ihanat vanhemmat on. Odotan tähän nyt varoiksi tämmönen hyvää yötä transiti on. Hyvää yötä. Huomenta 100 tuntia autos. Kuka lähtee tähän? Nyt on tullut aika. Tästä tulee oikein vessa. Se vaatii kyllä enemmän työtä kuin... Mutta Se selittää. Eikö se riitä meille? Eikä se muuta tarvii. Ylimääräisesti pois. Tässä meillä on vuoden 2023 uusi moderni vessa. Juu. Mitäs tälle isä on mieltä pojan työkuvioista. Tää ei kyllä ole työtä, mutta tää on ihan omaa hupi, mutta... No ihan hyviä työkuvioita. Tää hupikuvio on vähän joskus ei niin kauhean inhimillisiä. Nää ei oo sun lemppareita. Ei oo mun lemppareita. Hiukan niinku ehkä pelataan terveyden kustannuksella. Mutta... No. Tai ainakin hetkellisen hyvinvoinnin. Tuolla on ainakin mettätie. Nyt tämä kelpaisi sulle vai? Jos mennään tota tietä vähän. Jos se kelpaa, niin sitten mennään. No niin, töihin vai? Joo, tuossa tulee vähän mieleen nää jatkoa. Mä vaihdoin vaippua sulle. Tämmönen vaikka kuvaamaan jostain tuolta takaa, vaikka paikalle johonkin puuta vasten saksain. Toivottavasti ei enää uudestaan. No niin, nyt on päivän tärkeimmät asiat hoidettu ja kohta meidän pitää lähteä Valkeakoskelle kattoo jalkapalloa Haka Ilves. Nähdään puolen tunnin päästä autossa, niin lähdetään. No niin. Se on hyvä, kun me jo ujopissa. Kiitos.
Eli meidän pitää tosiaan vaihtaa auto, koska Volkari on jonkin sortin yhteistyökumppani ja tällä autolla ei saada ajaa tänne. Terve! Terve! Tulitko tämän kautta? Käytiin tuolla, mutta ajattelin, että täältä kuuluu tulla. Ai, onks toi auto? No, kato, mikä on tuonut. Toi on. Ai, hieno. Tos mä voin itse asiassa 20-luvun Klein-bussi. Mä voin olla viimeiset 2 päivää tossa. Onks mä tän verran notkeen? Kai mä olen. Varmaan joskus ainakin olen. Mä kyllä enää välttään. Tää on helppo. Se on helppo, kun tämmöset ovet on. Niin, joo. Ai, ai, ai. Tarvitsetko ajoittaa? Huhhuh, aikamoista tarjollut. Makkaraa tuodaan ja limua ja siihen aikaan lämmittelyä. Kiitos paljon. Sitten mennään. Nautitaan pelistä. Huikea meno stadikalla. Täällä on mökki täynnä ja aurinko paistaa. Ja mikäs tässä? Ai vitsi, mitä te toitte mulle? Petrilakua. Ai vitsi, kyllä kelpaa. Mikä on tulosveikkaus peli? 3-1. Mä veikkaan 2-1. Jotain tasapeli. Kuka teidän lempi pelaaja hakas? Mun lemppari on ehkä. Jokinson. Mä itse tykkään Freebergistä. Freeberg, se on kova. Vanha pelikaveri. Kuka on paras tubettaja? Cliffa! Jos mua ei lasketa. Ara! Mitäs toi mielipide Nino Erlingistä? No se on hyvä. Kova, kova ukko! Nino Erling vai Arttu Laitinen? Arttu Laitinen. Ara! Nino! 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 Aika tasa, aika tasa. Terkkuja äitille. No niin, hyvä. Klikkaan kanava on paras. Klikkaa Cliffa. Haaka! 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 Kiitoksia. Kiitos nyt. Ei mitään, isä jatkuu. Sitä samaa. Olemme saapuneet Yläneelle. Toinen yö täällä, kun piti iskä tuoda kotiin muutenkin. Noin. Me nähdään varmaan aamulla vielä. Aamulla matka jatkuu jonnekin. En ole ihan varma vielä minne, mutta nyt mä lähden pois täältä täyshoidosta. Että olisi taas niinku haaste. Klassinen transition. Huomenta. Kello on melkein 10 jo. Nyt tuli nukuttu aika pitkään. 2 yötä nukkunut ehkä vähän huonommin, niin tää yö meni hyvin. Musta tuntuu, että mä oon koko ajan niin katsomassa tai urheilua, mutta takatien poikien Haksilla on tänään yleisurheilukisat, joten mä haluaisin mennä vähän niin katsoa niitä. Mä en oo ikinä käynyt katsoa sen kisoja. Molemmilla lippis ja ilman paitaa. Mitä? Mä oon kyllä boksereja, mutta... Mä sanon se aika, niin mä haen sillä. 16. Niin kato, siinä on, meillä on tunti aikaa, sitten on 17. Niin... Noniin, 16 mä haen sitä. Ja mä tuun sen. Joo, no, koska siis mulla on tossa huitti siis noin kisat, niin ei oo niin, niin paha. Noniin. Huomenna aamukalalla. Juu, käydään silleen vaan, sit lähdetään heti, kun sun pitää. Mutta aamulla kala nappaa. Niin, aikainen lintu madon nappaa. Aikainen kala madon nappaa. Oli kiva olla lapsen kanssa niin paljon. Kiitos samoin. Nyt on aika jatkaa matkaa. Kiitos tuhannesti kaikesta. Ei mitään, ilo on kokonaan minun puolellani. Meidän... Ei se ihan kokonaan, kun oli munkin puolella. Niin on joo, molemmin puolella. Niin. Tasaan menee. Tämä... Onks tämä oma juna? On. Sulla on tänään kisat. Mulla on tänään kisat. Kompetition. Pituushyppy ja kuulantyöntö. Eiks pituushyppy ollut sun lemppari? Oh. Tai no korkeus on lemppari, mutta, niin, mutta hyppylajit. Mä tuossa on mun työkaveri. Mä oon tehnyt pitkä aikaa katsojahaastaa. Se oli, tiedätkö se Nino Erling? Se oli tehnyt haaste, että... Onks kartsamies? Juu, juu. Se on pakko. Se blondi. Juu. Niin juu. Se oli tehnyt haaste, että pikkuauto ja auto. Mä voisin kysyä jolta, jos joku käy hakemaan mulle noit vanhoja autoja. Kysy. Toi on sit taas, mä oon opettanut tota jätskikiskan myyjää. Miten sä tunnet kaikki? Tää on niin pieni, niin. Tilataks jätskit? Joo.
No itse asiassa joo. Ilari tekee semmoista, niin mitä mä kysyn? Mä ostettais siis jäätelö. Saaks sen kotiin kuljetuksella se jäätelö? Kotiin kuljetuksella? Mulla on skootteri tuolla. Niinku silleen tähän kotiin? Tähän kotiin. Siis, joo, tää main koti tässä. Joo. Saa. Mä otan yhden päärynäpallon purkkiin. Päärynä! Se on mun lemppari! Vitsi, oli hyvä läpy. Tosi hyvä myös. Yks päärynäpallo purkki. Joo. Saaks mäkin? Ja mitä sä otat? Päärynäpallo on kans purkki. Otaks säkin muuten purkki? 3,50 on yksi pallo. 4,50 on iso tai kaksi. Me odotetaan molemmille isot pallot. Isot pallot? Joo. Joo, ja pidän vaihtorahat. Pidän vaihtorahat. Vitsi on hyvä palvelu. Siis hyvä palvelu. Oi, kato! Tiedätkö sä? Cha-cha-cha! Oi! Oi. Ole hyvä. Ui! Olkaa hyvä, hei. Kiitos. Hei. 68,5 tuntia mennyt vasta. Jos otat, jos olet. Juu. Eli huomenna illalla vai? Huomenna illalla, varttivalla 12. Varttivalla 12 loppuun. Hei, hakisiko noin vanhoja autoja? Hakis muuten. Oota. Anteeksi. Hei. Anteeksi. Just tää. Onks teillä hetki aikaa? Kun meillä on juttu, että ei voi poistua autosta ja me tarvittais vanhoja autoja kaupassa, niin jos mä annan rahaa, niin pystyykö te hakemaan vanhoja autoja, semmosia karkkipussi? Ahaa, karkki. No kai me voidaan hakea. Jos viittit tuoda vähän takas tästä. Joo, yksi. Kiitti. Miksi se kävelee poispäin kaupasta? Kauppaan tulee. Tää on katsisäänkäynti. Kiitti. No vaikka on oikein. Ne kaveri tuli just kaupasta tuolta. Sit joo, voidaan me käydä hakee. Kävele tonne. Kato! Oi, kiitos paljon. Paljon? 47. Pitäkää vaikka tota... Kato vaivan palkkaa vai? Hyvä, kun en oo ikinä itse saanut noin paljon vaivan palkkaa. Kiitti, nähdään. No niin, moikka. Hyvää kesää. Saatiin jätskitehtävä, tiiäksä, ja jing jing. Ja? Brum brum, vanha auto. Pss. Vanha auto. Brr. Joo, tänään on haksulla kisat. Siitä on kattamas kissat. Mä voin olla hiljaakin. Meillä on just paras paikka. Ja. Mitä? Mitä lertsi tjörssejä. Ja mun kannattaa pakit. Ja toi on mun kaverin mopauto. Shout out. Mutta kysymys kuuluu. Se on loukissa. Niin mitä se tekee täällä? Onko se tullut vaan katsomaan? Jännittääkö? Ei. Aika tiiäksä, tää on aika kiva toisaalta niinku, tässä tää kisakausi aloittaa, kun on tiiäksä, kotikenttä. Aika rennot, tiiäksä. Ei ole osallistujia hirveemmin tai mitään tällaista, niin aika tämmönen niinku, turvallinen. Hyvä. Turvallinen aloitus. Tsemppiä kisoihin, mä kannustan täällä. Kiitos. Moro! Mitä? Onks Haksu hyvä opettaja tai ohjaaja? On, tosi hyvä. Paras. Onks koulun paras? Terkkuja kaikille kavereille, huittina. Sä voitit! Joo. Onneks olkaa! Kiitos oikeesti. Voititko sä molemmat vai pituuden vai? Molemmat. Moro. Huomenna kalastaa vai? Juu. Mä haen sut 7. Joo. Tasan 7. Vai? Juu. Mä haen sut 7. Joo. Moikka! Totta kai Haksu voitti molemmat lajit. Ei siellä tainu hirveesti muita osallistujia ollakaan, mutta kuitenkin. Ja meillä oli tullut haaste, että meikään kalastaa. Niin totta kai mennään kalastaa, koska me tiedetään Suomen parhaat kalastajat. Eumer Fishing Merikarvialta, niin... Hola. Moi. Pääsitkö huomenna kalastaa? Pääsen. Nähdään huomenna. Nähdään. Moi. Meillähän on hyvä kalastusporukka huomenna. Yksi kirilohi olisi kiva saada. Viimeksi ei uupumaan. Oliko se siinä K-supermarketin edessä? Joo. Niin sinne K-supermarketin. Joo. Mä seuraan teitä. Noni. Siis wow, nää tarjoutuu käymään mulle kaupassa. Huitti siis on niin mukavia ihmisiä. Mulla on teille rahaa. Tässä on 22,10 €. Nyt on ainakin vähän vettä ja pikku purtavaa. Käyttäkää vaikka joku 10 € yllätyslaatikko ja sitten pitäkää, ostakaa itsellenne jotain kivaa loput. Oikeesti. Vettä. Se on ainut toive. Ja jotain ehkä iltapalaa. Okay. Iltapalaa. Ja pitäkää itse
puolet. No niin. Yllättäkää. Nähdään pian. Nähdään. Voi kestää joo. Vähän. Joo, ei hätä. Mara. Moi. Tää on kesällä semmosen patukan tuolta kaupasta. Ai patuka? Joo. Oikeesti? Joo. Huhhuh. Mulla, mä en anna just mun viimeistä rahat noille, mut jos sä pidät noille... Mulla on oma raha. Oikeesti? Joo. Respect. Huitti siis on niinkin vai tyyppejä? Niinpä. Moi. Mä en ostanutkaan palukkaa vaan. Mä tää on niin kuuma niin. Vitsi, ai vitsi, kiitos paljon. Tähän on täydellinen. Eikö se kelpaa? Todellakin. Iso kiitos. Istu tähän. Saaks yhteiskuva vaan? Todellakin. Kiitti, moro. Moi. Me tultiin nyt kauppaan ostamaan. Evästä. Iltapalaa. Mut iltapala, okay, se voi olla joku kevyt. Se voisi patonki. Tommonen patonki. Tämmönen joku näistä patongeista. Matkalla ostamaan vettä. Vettä. Okei, okay, nyt löytyy. Nyt löytyy semmonen. Tällä sillä pienellä jatketaan. Mut miten sä saat tästä niinku kätevämmin juo, niinku et se juo. Avaa korkea vaikka kaataa suuhun. No niin. Okei, okay, mitäs muuta iltapalaa? Riittääks toi? Jotain makeeta. No joku herkku. Ostetaan sinne irttateita. Joo. Esittely. Okei, okay, esittelyvideo. Okei, okay, ihan ensin. Mä tuotin sulle kukki. Ette. No. Niin. Ja ne on nyt meiltä, me maksit niille. Ei. Emmiltä ja Elleltä. Sitten iltapala. Sitten tollainen kaakao. Ihan varmuuden vuoksi, jos sä et oo maistanut. Pyysit vettä. Niin me tuotiin vettä. Ei vitsi. Mikä seuraava? Ne kukat varmaan kuolee, mutta se oli niinku ajateltu. Niin, ajatus on terveellinen. Ei, mehän voi laittaa tohon tota... Siihen vesikanisteri. Wow. Vitsi kun nätti. Ihanat kukat. Ihanat. Tää videoa kotetaan viimat. Ok. Oliko karkit meillä sen takia? Ne ei kaadu. Ne on tossa. Tuli tota varten suojaan tänne mauton. Ne on tossa. Anteeksi, mut kukkaset pysy. Niin. Paljon onnea. Oi vitsi, kiitos. Siis nyt tutat neuvos mut vielä niinku parhaimpaan nukkumispaikkaan, mitä Huittisista löytyy. Ja tää on niinku aivan sairas. Kattokaa näitä maisemia. Ai niin, siis tää on niinku parasta. Kun mä nukun täällä autossa, niin mä laitan tämmösen sleeping musicin soimaan Spotifys koko yöksi, niin nukkuu kuunnelma. Nyt lähdetään hakemaan haksu. Tää on hauska, kun eilen aamulla mä olin vähän niinku silleen väsynyt ja loppu, että musta tuntuu, että mä en jaksa tehdä mitään. Mut nyt kun on niinku viimeinen päivä, on niinku ihan eri energia. Eli naudutaan vikasta päivästä, lähdetään kalastaa, tehdään siistä juttuja. Mennään sit sinne kalastamaan. Näinkin on. Haa, mä oon niin aamuihminen. Ja tässä on mun aamupala. Tässä on vaikka mitä ravintoarvoja. Hyvä. Ja tässä, siis tässä oli tää mun aamupala. Ota sieltä. Mä otan, tiedätkö minkä mä otan? Oi. Tiedätkö minkä toki tää? Koska tää on hyvä karkki. Mitä jos mä ja sä mennään Poriin. Eikä kellekään. Mä en tiedä näinkö te niinku äsken mitä kello oli, kun me oltiin taas, kun mä hain haksu. Kello oli joku 7.01 ja nyt kello on 7.08. Haksu veti jossain 5 minuutista koko suklaalevy kokonaan. Mä söin siitä 2 palaa. Mä en edes tajunnut. Nyt on perjantai, eli tuli uusia biisejä. Jimmekä tuli 2 biisiä. Niin tuli, ja mä oon kuunnellut ne aamulla. Mä kuuntelin ne aamulla. Mä en vielä. Käykö okay. Varaks kuunnella? Kuunnellaan. Näytä se sitten sun biisejä. Mä näytän. Joku ei sillä ole mitään väliä. Ei katsota mun biisejä. Kuunnellaan nyt saamari sitten ne! No ei katsota mun biisejä. Ei ketään kiinnosta sitten. Kuunnellaan nyt sen jälkeen. Tän jälkeen, tän jälkeen! Laita tuoma Jimmekä! Tän jälkeen. Haluatko sun biisit nyt vai en? Nyt. Laita se sun biisit ekas. Kumman valitset? Ottaisit tilille 1 000 000 euroa vai nyt käteisellä 100? Varmaan käteisellä, koska... Pystyis näyttämään, että on se. Niin, ja sit sama. Inflaatio. Jos sä olet nyt 1 000 000 tilille, niin saattaa huomenna arvo olla 50 euroa. Ees, koska kerran. Ostoste hinnat. Kauppa, jauhelihan hinta noussu. Kaikki, tiedätkö sä, kaikki nousee. Maito hinta noussu. Sun kyllä. Joo, elikkä toi Kringemäni nyt tulee tänne.
enää ei oo tiiäksä niin chillii kuin olla kahdestaan. Tuu toista puolta, mä teen sun tilaa. Tuu toista puolta, Jokke. Mä ei ihan haluttais sä mukaan. No halutaan. Porokringemäni. Riku, miten, mikä, millä mielin kalastamaan? Hyvin. Hyvin. Eumer. Suomen parhaat Suomen parhaat kalamiehet ja kaikkea. Mä oon ainakin valmis. Tässä meidän Suomen paras kalaopas, Oliver. Morjesta. Oliver Suomen paras kalaopas. Niin. Kyllä. Morjesta, Oliver. Näytäis mä kalastajalta? Eks todellakin näytä. Kalastaja on haastattuja lasittaa. Eumer Fishing, oikeesti Suomen parhaat kalamiehet. No legit. Siis niinku oikeesti. Ihan niinku legit. Tää on niinku Suomen parhaat. Tunnettu, koko Suomi tuntee. Koko Suomi tuntee, mä tunnen, Riku tuntee. Siinä oli YouTubesta yli joku 50 seuraajia. Niinku Eumer Fishingin. On mä joskus tiiäksää mato-ongella ilman mitään matoa. Te osaatte virveliä käyttää. Joo. Hei, kiitos. Haittaaks toi... Ei vitsi. Ei vitsi, oliks me... vähän paremmin kuin muu. Hyvä Riku. Mikä toi oli, toinen heitto vai? Aika vaikee tää kalastus. On tiiäksää kyllä. Mitä? Tulkaa näyttää. On se vaikee peli. Siis toi oli... Mä lautan tässä joku minuutti. Eikä heitin puuhun, mä tuli kala heti sen jälkeen. Toi on vielä... Juu moro. Kirjalohi siitä heti ekaan. Siis me oltiin oikeesti minuutti. Riittää, että kuvaa yhden heiton, koska tää menee maaliin. Joo. Tästä tulee kori. Jos saat nyt kalan, niin en tiedä mitä tapahtuu, mut saat kalan. Onni noin. Tossi varmaan tulee pian. Nautitaan vaan. Ei kun täällä on kala! Ei oo todellista! Hyvä! Mitä? Sä sanoit, että kuvaa yksi heitto, se riittää. Hyvä. Yksi kuvaus, se riittää. Ei! Se oli ei! Se oli taime. Olisiko se ollut niinku rare? Toi. Ei vitsi, taimen niin lähti. Lähellä. Siis me oltiin minuutti. Riku otti hullu kirjalohi. Sä saa tänään kokattu sitä. Yes. Sit minuutin päästä. Mä otan taimenen tohon niinku melkein. Haksuu! Siis teillä on molemmilla kirjalohet. Mitäs muutakaan, tiiäksä, kuin herkkua tietenkin. Niin mä yritin vaan taimenta, mutta mäkin ehkä vaihdan pian. On hyvät oppaat. Joo, merikarvien parhaat. Niin, merikarvien parhaat. Molemmat vaan kädet vaan alle. Alle, juu. Käy näyttää kameralle siinä. Otetaan suusi! Juu. Mä oon säikänä sit, jos tää liikkuu, tiiäks sä päin? Tuokaa laskee sen tosta joen varressa. Eiks sä vie Markolta? Oi oi. Tehti minun. Mä kävin vaan ottaa uuden lavit. Miltä toi tuntuu? Ja voiks kuvaa, kun mä kiipeen katolle? Mä koitan. Voin kuvata kyllä, kiipeätkö tolle? Mä en oo vaan niin nokkeen, niin katotaan. On se nättiä, kun logit lentelee taivaalla ja äijät narraa kaloja. Kestääks katto? Kommentoikaa. Kommentoikaa kaikki, kestääks katto. Laitat oven kiinni ja astut siihen. Helposti tää. Tää kestää. Tää on palleppu sammi. Piuuuu! Mimmonen kala tuli? Se meni suoraksi. Katotaas. Katotaas, kun meikä kattoo. Tosta noin. Siinä on Jamaikan väreissä. Jumaleikkori! Nyt on komia. Paksu kaveri. Paksu kaveri! Ei Juko! Jos tehdään vaikka silleen, että mä en ota sitä tällä kertaa käteen. Se on komea pölli. Tuo on jo iso kala. Ai että, tää on iso. Tää on iso. Voisi tähän niinku ajattelua? Voi voi. Oho! On se nokkeen. On se, tiiäksää. Lähtään tota, mennään parista metriä tuommoista soratietä ylöspäin. Siellä on vähän enemmän tuota kalastusaluetta ja pääsee autolla vähän paremmin. Mennään sinne. Tuolla kalastettiin äsken ja saatiin pari kalaa. Rikukin sai kauhean vonkalaa ja heitti pari kertaa myös puuhun. Mutta se kuuluu kans asiaa. Nyt vaihdetaan tosiaan vähän mestaa. Mä tajusin, miksi äsken ei tullut kalaa. Koska mun kalakaveri oli sisällä. Kalakaveri
Oh my god, is that... Kalakaveri täytyy aina. Jos tääkin tulee kalastaa, niin kyllä me nyt sit saadaan. Kyllä sit saa. Oho. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Mitäs tää noustinkaan taas? Ai et et saakin vähän yhtäkkiä. Pari RK ykköstä, jääks? Haluutko nyt olla puhelimella? Toi ääni, tiiäksä, oli vaan joku. Nyt se meni rikki. Kuva kameralla täältä alta. Toi ehkä oli tossa jo. Big shoutout, vakuutusyhtiö. OP Pohjola, tottuma lemppari. Näkyykö sitä jossain? Täältä puolta ei näy. Mä en tiedä, haluuks mä edes nähdä. Tykätkää tästä videosta. Tykätkää oikein. Kommentoikaa, jakakaa kaverille. Ja tiiäks, jos kattokaa pari... mainokset loppuun. Juu. Please. Muistakaa kattoa mainokset. Mitä te kattoo, joku 5 000? Kattokaa mainokset, please. Bliss. Onks se kuinka paha ykkösestä kymppiä? Ei se onko 10 cm×10. Se on semmonen hämähäkin seitti. Niin. Mut se voi olla myös hämähäkin seitti, mä en myöskään siitä tiedä. Ehkä se ei oo tiiäksä rikki, ehkä siinä on hämähäkki tehnyt vaan pesää. Ei toi oo paha. Ei toi oo tiiäksä paha. Kattokaa oikeesti ne mainokset loppuu. Jos teillä on kakkoskäyttäjä, niin kattokaa se video silläkin. Me ei kantanut tästä tiiäksä. Mitä sällit? Varo. Siis meillä on mennyt tosi morjesta, hyvin. Morjesta. Meillä on mennyt tosi hyvin. Alex, kunnes. Niin. Katos tuolta. Niin. Muista säkin katsoa mainokset. Mut kala on tullut. Tai niinku ei mulla, mutta taimen oli. Taimen oli niskalakin isoki. Terveisiä tuleville kalastajille. Ei muuta kuin, jos on kalastajia, meillä on paljon kesällä nyt kalastusleirejä, kursseja, että jos haluaa oppia kalastuksen saloja, niin tervetuloa Eumerille. Sekä jos jollakin on työyhteisö, siellä on vähän rankkaa ja kiirettä, niin vinkkaa pomolle, että Eumerille tykypäivä, niin kyllä alkaa niinku työteho kasvamaan. Ja älkää istuko auton katoa. Ojamo. Se oli viimeinen. Nyt meidän pitää mennä syömään tyyliin. Katoppa. Noin pieni. Joo. Me syödään. Komia kuin punkalle. Joo. Komia vaikka. Tässä saatiin draaman kaari. Mikä se on se? Tulee 5 000 lasku katosta, mutta saatiin 1 kala. Tykätkää tästä Ilarin videosta, jos haluatte nähdä ku... Ja muistakaa katsoa mainokset. Niin. Tykätkää Ilarin videosta, jos haluatte nähdä meitä. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia. Tästä. Noin. Kiitos paljon. Kiitos. Tämä oli hauska nähdä. Oliveri kumppanit. Muistakaa, ottakaa Oliveri yhteyttä, jos haluatte kalaa. Just näin. Kaikki tytöt, Alvaron sinkku. Kaikille tiedoksi. Nyt mennään merimunkkiin syömään. Ja se on muuten, jos tuu tänne kalastaa, niin teidän on pakko mennä merimunkin kanssa. Se on pakko. Se on kuulma, mitä Oliver puhuu, Jaakko puhuu. Se on niinku Suomen paras ruoka. Alvarikin puhuu. Täällä on lehtipihviä, että ei riikin vasta ranskalaisia. Mitä teillä? Lehtipihvi kans. Mulla on burgeri. Oikeesti, juu. Ja kattokaa mitkä maisemat. Merikarvi on Suomen kaunein kaupunki. Ensi purasa. Siellä on vielä ranus. Okei. Okay. Hyvää. Riikusta tuulee saarilainen, en kohta, ei se jaksa edes oottaa, et pääse. Hei hei. Kauntan sen. Riku, tuu käymään sit ja. Onks se liikaa? Ei oo. Mut se muistaa tän sit. Niin, toi muista. Paljon onnea, vaan paljon, nyt on kiire. Hyvää ympäriä. Kiitos. Miksi sä annat mulla rahaa? Riku, ton takia sä kutsuit sen. No, se on kyllä totta, mutta ei se... No. Voiks sä antaa sen takaisin, kun tää video loppuu? Me lähetään nyt. Kiitos, kun oksen sitä. Kiitos. Nähdään joskus. Nähdään. En tiedä milloin. Joo. Sit kun mä valmistan johonkin, niin saaks mä rahaa? Saat. Koska
Huittisiin palattu, huittisista lähdetty, koska meillä on aina synttärit, boop. Kiitos, kiitos. Moi. Haikeeta, vieraat ovat lähteneet. Meillä oli hauskaa, ainakin mulla. Nyt käydään lataamassa. Valmistaudutaan kotimatkaan kohti Helsinkiä. Mun tavoite olisi ehkä vielä, että me saatais toi kala grillattu tai jotenkin valmistettu. Sillä et voitais syödä autossa toi kala heti. Siis joo, mä jätin Aleksin kotiin. Mä kävin lataamassa, mä olin just lähes, tai mä just lähin Helsinkiin. Niin Haksu laittoi, että lähiks mä jo, et nyt jäikin yksi. Niin jos on tylsää, nyt me tehdään yhdessä kalaa, jos me syödään kalaa. Me kalastettiin äsken kalat. Jep. Nyt me yritetään tehdä kalaa. Ja syödä. Osaatko se tehdä? En. Onko siellä tulitikkuja? Onko siellä puita? Ei. Tarvitaanko me apua? Ehkä. Oota. Sano mun mitä me tarvitaan, niin mä katson, keltä me voitais saada apua. Tulitikut, sytytys, tuli. Eli niinku, mut yritetäänkö me siis niinku... Sytyttää tuli. No sitä Ellelle. Okei. Okay. Elle, me tarvitaan sun apua ehkä. Me tarvitaan sun apua. No. Sä oot kalatyyppei. Sä oot kalatyyppei. Me tarvitaan sulta puita ja sut mukaan grillaamaan menkaan Ripovuorelle. Toi meidän onkima kala. Mulla on kalamausteita. Niitä me tarvitaankin ensimmäiseksi. Me tarvitaan vaan suolaa. Mulla on kalamausteita. No, niin ei me puita tarvita enää. Saataisko me, onks teillä puita? On. Oikeesti? Oikeesti. Me tullaan teille nyt heti. Onks teillä tulitikut? Häh? Onks teillä tulitikut? Sama aika! Onks teillä puita ja tulitikut? Joo. Jes, me tullaan hakemaan sut. Onks paljon? No on ihan riittävästi. Okay. Ne kolme juttuu. Jes, me tullaan hakemaan. Nyt! Hei, mut tuus vaan mit... Moikka, me tullaan siihen nyt. Me tullaan moi. Nyt. Ihan väärä tahti molemmat. Voisit mä olla se sulle? Oikee! Kuljetan heitos, ei kasa sun kyl luottamus pula. Sut ei suotta kun sua, se vaan tuottaa sun luo. No yeah. Elämä naisit mun päähän muokannu kuvan. Josta sä poikkee täysin, sit on kuhannu sua. Anna mun olla silpää sun hymiin. Poistan pullon parven, sus on kaikki mitä tarteen. Sä näytät hyvältä vaan varten. Jalat maassa, järki päässä. Ja sitä on myös tässäkin näässä. Sulle toi napu! Se tunne. Anna mun olla silpää sun hymiin. Morjens tää napu, napu on hyvä oppilas. Lempi oppilas! Mun lemppari oppilas, mä vaan halusin moristaa ja... Sama kuva. Totta kai. Lempioppilaan kai. Joo. Kaikki on mun lempioppilait. Mun ei tarvi näkyä kuvassa. Kiitos. Nähdään. Hyvää koulua. Lomaa. Pidä hauskaa kesäloma. Koska sä erot, koska sä erot. Moi. Me tarvittais vähän tieksä puita. Tulitikku, folio. Mitä se on sinne sytty? Juuse käy. Kuhan tuli sytty. Okei. Okay. Anna mennä. Ja siitä! Ja... Oliko hyvä? Oliko kliini? Oli. Hyvä. Näytti aika helpolta. Tommonen. Juvelle. Sit kato, tosta saa tosi hyvin tota kaarnaa. Juu. Täydellinen. Joo. Mihin me saadaan nää mahtumaan? Takaluukosta. Juu, me tultiin Ripovuoreen tekee kalaa. Ja onneksi meillä on kaksi kala-ammattilaista. Mikä kala toi siis on, mikä sulla? Eikö se puhunut, että joku taimen olikin? Ei, mutta siis taimen, ei taimen ole kala. Taimen on se kuin puu. Puun taimi. Mitä tää on siinä? Okei, okay, haluatko sä tehdä tämän vai teetkö? Eikö tee se? Okei, okay. Teekö ku... Mä onnistuin siinä. Pieni liekki. Tänään syttyy. Syttyyköhän toi ees? No mielle. Teekö, jos sä otat sen tuolta? Okay. Noni. Teekö, kun mä en niinku haluais. Noni. Voidaan me tykin laittaa sitä tälleen muihin pursiin. Kataan siihen poliltaan vaan. Teekö, vähän suolaa tonne ja tälleen. Noni. Tohon, tiedätkö? Ja sit vaan niin. Lets. Haluatko paperia sinne? Ei. Halutaan paperia todellakin. Siis aukasessa. Ei tarvi aukasta. Ei aukasessa nyt. Aukasessa. Mitä me tehdään tällä, että me aukastaan? Suolaa välillä. Hei, on toi kyllä, tiiäksä? Aika nätti. Kala valmistuu. Mä hain suolan.
Mä teen näin, niin tyyli laitat sitten tuolle väliin. No miten sä ajattelit, mä en tiedä, mä tätä pidän? No kun Mitä mä tosin tehdä? Okei, sä tein sen sinne. Oli. Miks et sä voi? Oli jälle. Tästä tulee hyvää. Joo. Joo joo, siihen vaan. Onko se paljon palaa? Ei se voi. Niin voisin vertu käärit ne tuli sisään. Niin. Oppi, kokeilemalla. Niin. Tiedätkö kalaa ei haittaa sitä rääkää raakaa, kun on sitä, tiedätkö sä susinsäässäkin raakaa. Niin. Noniin. Katsotaan sitten. Tosi hieno. Jees, saman näköinen. Bon appetit! Tsekka tää. Siis toi on kala. What the fiilis? Siis toi on aito kala. Ui, kun irtoaa hyvin. Se on kalaa. Onko suola hyvä? Vähän ehkä lisää suolaa. Vähän lisää suolaa, mutta on hyvä. On hyvä oikeasti. On oikeasti hyvää. Ihan kuin me oltais taas niinku semmosia alkuihmisiä. Me ollaankin. Tommosina. Sä oot tämmönen normaalisti. Nyt on hyvä suola. Onko? Joo, laita vähän vielä. Ei mitään maistiaine ottaa. Maista. Kyllä sä nyt jaksat sen. Kato tää. Perattu! Tää on hyvä. Onks siis mun mielestä ihan normaali makuinen? Tää on tosi hyvää. Siis tää on niinku maututa kalaa. Kohta 100 tuntia takana. Ihan todella pitkä taivaalla sulla ollu. Mä oon ylpeä siitä, mitä sä oot niinku saanut aikaiseksi tän 100 tunnin aikana. Esimerkiksi, on ollut ihan huikea olla mukana. Tsemppii vikoihin, tiiäks okay. Vikoihin hetkiin. Jos kiviästä seuraava klippi alkaa silleen kivestä. Joo. Nyt on huikea päivä saamassa huikean päätöksen, nimittäin mä saan kaikkien aikojen hienoimman paidan. Tommonen. MP4. On hieno. No juu. Tässä mä oon sit loppuajan. Ja niin kuin mä video alussa sanoin tuolla tuomiokirkolle, että mä tuun 100 tunnin päästä päättämään tämän haasteisiin samaan paikkaan, niin nyt mennään sinne. Oliko sit siinä vai? Sit kotiin suihkuun ja nukkumaan. Please, voitteko te vähän hiplata sitä tilausnappia, koska toi ikkuna ei oo tosiaan hirveen halpa. Kiitti.